kysyt yksi ihminen, että missä kaikki australialaiset on, niin oli vaan se, että no en minä oikein tiedä missä ne on, mutta nehän on ollut siis valmistautumassa näihin tauon jälkeisiin otteluihin, kun siellä melkein joka matsissa on australialainen ollut kehässä yhtä lukuun ottamatta, niin voi olla, että jos sen takia paljon pyörinyt täällä salin puolella. Joo, niillä on kyllä monta edustajaa finaaleissa. Hyvin otti siellä. Joo. Vähän italainen. Just ajattelin, että mä kaipaisin nyt australialaista. Lyöpä ihan vaan etusuora, takasuora. Vähän askeleella sisään, niin tutum. Siitä. Tai vaikka se tupla etumainen ja siihen takimainen päälle. Etu, taka. Koska mulla on semmoinen tunne, että se nyt toimisi aika hyvin. Siihen vaan jatkuu. Italainen löi kyllä ihan hyvin tosta eilen Aaponkaan, kun ottelin siitä etukäden yli tuolla takimaista. Kyllä. Löis nyt vaan se australialainen sen takimaisen sinne perään kanssa. Hieno väistö. Italialaisella jännä tommonen pieni liike jaloissa koko ajan. Siinä tuli australialaiselta etutaka. Sitä odottelin tässä jo hyvän aikaa ja nyt kun se tuli, niin hyvin osu. Mutta italialainenkin kyllä kuittailee tuolta yksittäisiä aika näyttäviäkin osumia. Taas osuu etutaka. Tasainen erä on ollut kyllä tähän asti. Jaha. Vaikea taas sanoa. Kyllä se meni sinne punaiseen. Ihan hieno. Turnaus pronssia Helsingissä tänä vuonna. Australian mestaruus Canberrassa ACT-turnauksen voitto myöskin Canberrassa viime vuonna. Ja Tammer-turnauksen avauskierroksella hän kukisti Taimaan Jakapong Jokhotin tuomareiden hajaäänipäätöksellä ja eilen semifinaalissa kukistui Englannin Poppy Wallace myöskin hajaäänipäätöksellä. Punainen kulma Marlon Savon. On kiva nähdä, että lähteekö italialainen hyökkäämään, että se on itsekin tuntuu, että se on vähän tommonen puolustusnyrkkeilijä. Joo. Niin, että miten se luonnistuu, että nyt olisi vähän pakko lähteä itse viemään. Kyllä. Muuten Aussi pääsee ottelemaan omalta vahvuusalueeltaan koko matsin tässä. Round 2. Oi, nyt osui kyllä italialainen. Osu taas. Osu kyllä australialainenkin, mutta...
ai. Tuli pikkasen vauhtia lisää nyt. Tuli joo, italialainen alkoi lyödä selkeästi mun mielestä enemmän kuin tuossa ensimmäisessä erässä. Vielä saisi ehkä pikkasen enemmän hakea niitä väistön kautta lyöntejä. Minuutti jäljellä. On tasasta Jotenkin vähän sekavampi erä ollut. Sillä on tosi jotenkin vaikeampi huomata tavallaan. Ja myös tuomari on joutunut molemmille huomauttelemaan vähän tässä niskaan lyömisestä. Mutta kiitos nyt siniselle kulmalle, että lähti niinku oikeasti tekemään tätä ottelua. Joo. Että ei tapahtunut sitä, että tyytyy kohtaloonsa, vaan lähti taistelemaan. Toi on jotenkin italialaisella vähän huono, että vähän meinaa kaatua tuonne lyöntien perään. Välillä niinku semmosia vähän niinku nakkikioskin heijareita. Joo, toi on vähän epäpuhdas toi kyllä tommonen räkäkoukku. Joo, just tää näin. Niinku tommonen niinku, just niinku sanoit, vähän nakkikioski lyöntiä. Ja tuomaritkaan ei oikein näitä nakkikioski heijareita ymmärtäneet. Edelleen punaiseen kulmaan kaikki erät, tai kaikki tuomarit näki tän erän. Yksimielisellä päätöksellä sininen kulma, Gerardo Tuinello. Nyt näyttää peli vähän ratkenneen jo tähän Joo. Aina on mahdollisuus, jos se nakkikiska heijari osuu. Niin Joo. Sieltä australialaiskatsomusta kuuluu, että let's go baby. Oi! Joo, kyllä se italialainen siellä jaksaa yrittää selvästikin vielä. Vähän epäpuhtaasti taas avokämmenellä. Ihana tommonen pikku nappasu takasuoraan. Taas se etutaka. Edelleen jatkaa tuolla perusnyrkkeilyllä. Kyllä. Oi. Kuuluu oikein sellainen kopsahdus. Tuo näyttää vielä vähän vähän avokämmenellä tuo italialaisen Kyllä, joo. takakäsi. Joo, ja siitä tuomari pikkusen huomauttikin, eli epäpuhdas tyyli. Mutta joo, kyllä
taas sitten näistä, kun on maininnut muutamia nyrkkeilijöitä, jotka mun mieleen tulee tästä Tammerista erityisesti jäämään, niin tämä australialainen on kyllä semmoinen, että on nähnyt miehen kaikki ottelut täällä ja alusta asti ollaan ihasteltu sitä, että hyvää perusnyrkkeilyä. Niin, tulee jäämään mieleen. Nimiähän mä en ikinä muista, mutta sanotaanko näitä naama jää mieleen, tämä nyrkkeilytyyli jää mieleen. No, kyllä mä tykkään tuo perusnyrkkeilyssä, kun sä taidat sen hyvin, niin se on niinku helpon näköistä. Niin. Ai vitsi, siinä oli kans hienot kaverin lyöntien väliin. Nopea 1-2. Kyllä. Tuomiojulistus ja sit saadaan pari palkintojen jakoa päälle ja sit jatketaan. Ei ole enää pitkä matka siihen, kun saadaan suomalainen kehä. Joo, palkintojen jälkeen 1 matsi välissä ja sit tulee Ismail Umar. This bout winner by unanimous decision, red corner from Australia, Harlem Javon. Ja seuraavaksi arvoisa yleisö tulee taas muutamia palkintoja.